Nyt olisi maistelussa tällainen C4 energiajuoma. Ensin avataan päästä ja maistelemaan. Kevyt eläin niin kuin appelsiinimaku. Yleensä tykkää niinku makeista, mutta tää jotenkin niinku pamahra ja kuohu suussa. Niinku sanottu, ei ihan sellaisia niinku pärinöitä, mitä yleensä energiajuomat. Ja olisi, että vähän antaa, jos näin leikkisästi sanotaan, niin kun on C4-energiajuoma, vähän antaa sellaista pärinöä, mutta ei, jos tykkää niinku sellaista niinku et hennosta appelsiinimaisesta energiajuomasta, niin tää voisi olla sun valintas. Mutta ei Marko Herän valinta. 2/5.